No niin, ja suoritettapas tuo arvonta. Arvonta, kelle lähti nämä pussille näitä vieheitä pintupaa ja sun muuta, niin semmonen henkilö kuin Niko Ruotsalainen sieltä kommenttikentästä. 12-vuotias Kiuruvedeltä. Ja tuota, siinä oli, että ei ole paljon vieheitä, mutta nyt kun sanon tuosta Kiuruvedeltäkin varsin, niin mulla on se mahdollisuus sitten sille luovuttaa henkilökohtaisesti ja varmistua kanssa, että se menee nuorelle henkilölle. Ja tuota, Niko on ruotsalainen, niin ota yhteyttä minun Facebookin kautta tai näin poispäin, niin saadaan sulle viehepussi siitä. Ja arvontia tullaan jatkossakin sitten, minä järjestelen tuossa. Ja tuota, sitten oli toinen messulla. Messulla sillä on nuori kaveri, joka toivoi Nimmarilla tämmöistä viehepakkia, missä on niinku reikiä. No, mä oon vähän niinku spintupeille tarkoitettu oikeesti. Tuota, nyt jos tämä henkilö näkee tämän videon, niin tulet hakemaan Onegiarilta, niin sinua odottaa tämän pakki tiellä. Ja minä olen sulle laittanut tänne sitten, niin täältä löytyy spintupe, vajereita niille. Sitten löytyy naturaalia, vähän jikiä löytyy tuossa valmista. Jikiä ja toiselta puolella löytyy kansa pari spintuppeja uutta ja sielläkin on muutama jiki sitten. Monen kerran voit noottaa tämän sitten nuorkaveri, joka messulla toivo tämmöstä, niin se löytyy sieltä ja ei muuta näihin kuvia tunnelmiin ja tuota onnea voitteille ja näin poispäin.